Mä en huomannutkaan teille. No, tänään me otetaan taas headballia. Ja niitä otan frisbee. Otan mitä saadaan. Toivottavasti toi myys. Katsotaan myyks tää. Toivottavasti tää myys. Joo, tää ei myy yhtään. Tää on kyllä tää pikkusen myy. No. On varmaan ainoa ihminen, joka ei niinku vedetä ilmaista. Koska en mä vaan jaksa. No sit sain ihan. Ok. Joo, tosi tällaisia. Aika hienoja. Ei vaan varaa ihan kaikki. Tosi meidän setti on tällainen. Aika hienoja. Vaikka itse sanonkin. Mut tosiaan nyt mennään suoraan otteluun. Me ollaan tiputtu. Nyt muuten pitää ruveta vähän tätä pelaamaan, koska 12 tuntia, niin tää loppuu ja sit se on imatteli. Ja meidän kyllä on pakko päästä sinne asti. Joten tänään tulee headball-videoita aika lujaan tahtiin. Oi. Nice. Yksi. Jos te ihmettelette, että miksi mä päästin äskeisen, niin päästin tahaltaan, koska en olisi jaksanut enää sitä, että se on näkymätön. Se on vaan niin ärsyttävää mun mielestä. Päästi tonne. Jos näette, niin sillä ei ole yhtään fani. Mulla on. Oi. 3-3. 3-3. 4-3. Eikö tää siellä loustaa? Joo. Mutta sitten kun tulee toi 10 sub täyteen, niin tulee in real life jalkapallon video. Jossa minä kärsin. Joten jos saadaan se 10 sub täyteen, niin very nice. Joo, tää on aika selvä ottelu. Onko no se käytti? Joo. Mä kyllä käytin siinä yhdessä vaiheessa large goal. Mitä? Mikä Sinimuuri mäki on? Mökki. Vielä yksi maali. Ei sitten. 8-5. Mikä mainos tämä? Siis niinku mua ei kiinnosta enää mainokset. No, en halua lopukoitua. Pelataan muuten nyt vähän monta matsia tossa. Tänään en mennyt sanois monta matsia. Katsotaanko täällä tällaista. Oho, suomalainen kaveri. Se on mutta aika surkea. Sillä ei oo yhtään niin. Mulla on vaan 22. Joo, kuten sanoin viime videossa, niin tää ei oo siis mun oikea koti. Toi ei oo vielä paras. Mut sillä on hieno setti. Joo. Miksi mä hyppäsin? Joo. Miten se päästi tommoon? Miten
kolmannen maali. Tuolla tyypillä lakaa. En ihmettele, jos se vähän niinku rage kuittaa. Okei. Niin, selvä ottelu. Tätä ei tarvii edes pelata. Tän kyllä tällä alue häviää. Mikä muuten tilaamaan tuska 1321 D. AK siellä josta D. Mä tykkään voisi olla se D. En laita linkkiä, vaan voitte käydä itse laittamassa sinne tuska 1321. Sieltä tulee muuten kohta 30 subin spessuks. Sinne voitte käydä sitten ehdottaa mitä te haluaisitte. Sen spessuks. Aika voide pelastus oli tuossa. Tää rupee nyt vähän enemmän pelata. No en mene sanoisi kunnossa. 7-2. Sähäisin sitten oman. Good luck. Toi pitäisi sanoa niinku pelin alussa ja mä sanon kun se on loppumassa. Mitä vetsiä? Joo. Nyt voitettiin taas. Ja siis nämä videot. Mikä sitten kyllä tiedän pelin. Surkea. Ja se kuittas vielä, vaikka mä voitin sen. Se... Mutta tää video taitaa olla tässä. Painakaa sitä sitten. Ja jos ette tykänneet, niin sitten ette tykänneet. Enkä kommentoimaan sinne. Hienosti katsotte näitä videoita, jos te kommentoitte sinne, en oo hupiukko. Se on sitten. Moi!